Joo, eli katsellaan tänään vähän TimerGPS:n ominaisuuksia. Tässä on nyt just lähdetty ajaamaan. Alakulinkista on tullut itse aina katsottua, että sykemittari toimii normaalisti. Silloin kun siinä sykelukema vaihtelee aina tietyn ajan välein, niin silloin se luultavasti toimii. Sitten kun lähdetään hevosta lämmittämään, niin seurattua, että se syke ei nouse siinä liian korkeaksi. Niin, ja nyt on 5-6 kilometriä ajettu lämmitystä. Sinne voi täältä laitteelta tarkistaa. Ja syke oli siinä 140 molemmin puolin tuossa lämmittäessä. Se on aika normaali ollut tämä hevosen kohdalla, että jokaisellahan on vähän omat, kuka malttaa mennä mitäkin vauhtia. Nyt annetaan vähän hevosen käveleskelle ja ruvetaan sitten ajamaan vetoja. Jarrukärryissä on painetta nyt semmonen 40 paaria vähän reilu. Ja vauhti pyritään pitämään siinä 45-50. Ja itse on käyttänyt aina tuossa vetoja ajaessa tätä intervallinappia, eli kun lähdetään ajamaan vetoa, niin tuosta painallus. Ja sitten kun lopetetaan, niin tuosta toinen painallus. Ja siitä sitten nähdään vedon keskinopeus ja pituus. Ja sitten tuosta kolmannen kerran kun painetaan, niin se pallaa taas tähän perusharjoitusnäkymään. Thank you.
vetojen jälkeen tulee seurattu, että se syke lähtee sieltä normaalisti laskemaan. Ja tämä nyt on aika normaali. Tämä hevonen pallautuu aika nopeasti ja rauhallinen hevonen, niin se onnistuu tämä palauttelu intervalliharjoittelussakin. Ja semmonen noin minuutti on tullut yleensä kävelyteltyä tommosen 500 metrin vedon jälkeen. Sitten hölkälle. Siitä hättäveto osuu aika lailla sinne tavoitehaarukkaan ja siitä taas sitten palautuminen seurantaan. Thank you.
viimeisen vedon annoin tulla sitten vähän reippaampaa ja sykeekin nousi 211 muistaakseni tuossa aivan loppuvaiheessa. Ja siinäpä olisi 6 vetoa nyt ajettu. Ja toista kilsaa suunnilleen tuli matkaa meille. Ja tämä jarrukärry näyttää, että tuommoisilla reilu 40 paarin paineilla kun ajetaan, niin samaan tehoinen reeni suunnilleen, jos olisi ajettu vetoa ja sanotaan 10 sekuntia kilometrille lujempaa, eli jos olisi ollut vedot siellä 1.40-1.35, tuo viimeinen 1.30, niin luultavasti aika samat sykkeet olisi ollut hevosella. Ja sitten tässä kävelyttäessä voi painaa ja reenin tuosta pois, harjoitus tallentuu ja nähdään nämä harjoituksen tiedot. Ja siitä kun mennään eteenpäin, niin voidaan aloittaa palautussykkeen mittaaminen. Ja tämmösen treenin jälkeen arvelisin, että tuonne tallille kun päästään, niin hevosen syke on kiveinen päälle 70. Silloin se on terve ja normaalissa kunnossa.